Kiitti. Avusta. Huhu. Älä suuri! Älä suuri! Thank you.
Onks tohon jäänyt moni jumi? Kumpaa reunaa? Kumpaa reunaa? Parempi vasen. Näyttää vähän syvältä oikein. Nyt on apu tarpeen. Löytyykö apua jalka ja pyörälle? Löytyykö apua? Hyvä. Tässä istun eikä muuta jaksa. Olis tässä kuvaamassa? Joo. Älä kuraa itse. Sen verran saa jalan pois tuolta. Kamerankin. Kunkahan? Pikkasen kun tässä voi ottaa kiinni kun tästä tänne päin. Tai sitten tangosta vetää tuonne tangosta. Mutta tällä kamera oliko? Tän kameran pois. Oho, tuo onkin paha paikka. Just niin kuin taaksepäin Kalle laittaa. Joo, hyvä. Kiitos. Lasketaan. Mitäs se? Onkin paha. Itsepä hän tänne halunnut. No. On se joo, vauhti pienen sarkoon. Ei tää niin paha ollut, kun edellisen kerran kävi. Tuo niinku jalkakuivat sinänsä. Joo. Mäntsälä. Minä olen VMK. Ai. Vuoden ajanut. Niin. Nyt on ollut kesäajamatta kokonaan paussia.
Hoho, sitten. Me varoittaa sitä, ettei sitten luule, että se on vapaudu. Nolla pyörä. Jos on linja. Autto jo. No ja tuohon taaksepäin kalleille pyörä, jalka ja pyörä alle tuo kive. Eli mitä voidaan tehdä? Ota toi linja tuosta. Mut Jyrähän joutuu miettimään, miten nyt pääsee. Onko se joku puu siinä just? Mitä? Kivi. Tuosta, en mä tuosta pääse. Ja sit tuosta. Harri sanoo, että on paha päivä. Sivusta yrittää. Tervetuloa. Entä kuraa meitä myös?
Kyllä lämmin tuli. Ja nollapyörä enää kai tulis. Nollapyörä kai tulis mun jälkeen enää. Jos mä laskuttisin. Ainakaan ketään näkynyt siellä. Eli tos ei muuten tosi huono merkintä tänne. Hän sai ohi tosta risteyksestä. Ei ollut väärän tien merkkiä siellä. Piti katsoa sivutielle, että näki tän merkin. Vähän huono. Voiko lähteä milloin vaan, vai odotanko punainen sammuu?